oikeakätisellä tietenkin helpompi ottaa tuosta oikealla kädellä kauhukahvasta. Noniin. Ja kajakin kun saat käännettyä oikeinpäin, niin se on helpompi hinata rantaa. Selällä on hyvä uija. Ja nyt yltää jo jalat pohjaan. Seuraava potilas. Noin. Ja kääntyy. Noin. Pauli, hei, ota oman kajakin perästä kiinni. Käännetään kajakki oikeinpäin. Noin. Ja voit vielä perästä pidättää kiinni. Pelastaja ottaa oman melansa tänne sylille. Koitetaan taittaa tähän 90 asteen kylma. Kajakin köysestä kiinni. Vedetään kajakkia ylöspäin. Vedet pois. Pauli on kivasti kajakin kyyvissä, tai pidättää kiinni. Sieltä on pahimmat vedet otettu pois. Nyt voidaan sanoa, että annapa mela tänne. Vieläkin. Tule lähemmäs. Ja sitten aukkopeite kiinni. Me ollaan kohta tässä kiinni. Puskemme irti. Yes. Pauli on täällä kyyvissä. Melat. Noin. Eli semmonen hyvä uintiliike, tähtäät sillä, että saat kädet tänne mahdollisimman nopeasti. Tai edes tässä on heti 2 köyttä, mitkä auttaa. Ja lähtee. Ui. Ui. Potkii. Oha. Ai. Voidaan kokeilla toistakin tyyliä. Laitetaan kajakki tähän vierelle. Ja sitten melat tähän käytännössä niin, että menee. Meillä on nyt tässä tilanne, että ollaan 2 hengen pelastus. Tule tästä meidän välistä tähän omaan kajakkiin. Noin. Ja sitten koetat heilauttaa jalat ylöspäin. Säkin oot kohta täällä veessä. Joo. En ole. Ei ole hätää. Jalat sisään. Joo. Pääsit sentään.